Katsokaa, täällä ne on. Onko täällä ketään? Tervetuloa taiteen perjantaihin. Tänään tutustutaan näin hienoon teoksiin. Tulkaa mukaan. Okei, tänään tehdään taidetta 3 ainesosalla, jotka löytyy meiltä kotoa. Suklaata, jäätelöä ja pizza? Melkein. Meillä on kahvia, punakaalia ja kurkumaa. No, ryhdytäänkö hommiin? Joo, hyvä. Okei, Mirjam ja Niko. Sekoitetaan tilkka vettä kahviin. Näin. Jos halutaan vähän tummempaa, tehdään näin. Tai vaaleampaa, niin lisätään vettä. Testailkaa vain itse. Otatko vähän suolaa? Noin. Viinietikkaa. Hyvä. Ja sitten kokeillaan sitruunaa. Noin. Eli tässä meillä on suolaa, viinietikkaa ja sitruunaa. Ja sitten tehdään tismalleen samalla tavalla. Otetaan punakaalia. Ja Niko, voit aloittaa suolalla. Ja viinietikkaa. Muutama tippa. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Katso. Mitä tapahtuu? Vaaleanpunaista. Joo, vähän vaaleanpunaista. Testaillaan sitruunaa. Ja sekin vaihtaa väriä. Ja kurkuma. Se on jauhomaista, näettekö? Joo. Lisätään vähän suolaa. Ja sitten pitää odottaa, että se kuivuu. Mitä tässä olikaan? Taisi olla viinietikkaa. Viinietikkaa. Hyvä. Entäs tämä? Sitruuna. Sitruunaa. Haluatko kokeilla itse? Hyvä. Nyt meillä on kahvia, punakaalia ja kurkuma. No niin. Maalataanko? Tiedättekö, mitä haluatte maalata? Ei. Okei. Ajattelin, että jollei tiedä, mitä haluaisi maalata, niin voi nostaa lapun pannusta. Kokeillaan. Oi, sain kukan. Sain auton. Minä sain banaanin. Nyt tuli nälkä. Oi, kappas. Banaani! Nyt olemme valmiita. Aletaanko maalaamaan? Joo. Hyvä, ei kun menoksi. No niin, miten Nikola sujuu? Hyvin. Hyvä. Banaani. Voit tehdä nämä päät. Joo, se voisi toimia. Ja muutama tippa, niin huomaat miten väri vaihtuu. Oi, kahvin väri muuttui. Joo, vähän viinietikkaa. Mulla on jo. Jos maalaukseen menee liikaa vettä, niin voit kuivata sitä talouspaperilla. Miten kukkien kanssa sujuu? Hyvin sujuu. Tässä on punakaalia, jos haluat väriä sun kukillesi. Ja huomaatko, minkälaista tekstuuria saa aikaan suolalla? Ja sitruunalla, niin siitä tulee vähän vaaleanpunaisempi. Ja kun lisäät viinietikkaa, niin siitä tulee vihreä. Näillä 3 ainesosalla voit säätää pelkään punakaalin sävyjä. Okei? Kokeillaanko vähän sitruunaa? Joo. Testataan. Wow, katso. Poistetaan liinalla vähän vettä. Sitten voitaisiin testata kahvia. Näin. Oi. Miten siellä kotona sujuu?
Haluaisitteko tekin kokeilla? Mitäköhän löytyisi jääkaapista, jolla voisi maalata? Soijaa ehkäpä? Mitä sellaista löytyisi teidän jääkaapista kotona, jolla voisi maalata? En tiedä. Kananmunia ehkä? Ai, että maalattaisiin kananmunilla. Makkaraa. Makkaraa. Sen kun avaa, niin siitä tulee hieno. Tässäpä tuoksuu kahville. Muistakaa pestää siveltimiä välillä, ettette sekoita vahingossa kahvia ja kurkumaa. Siveltimien peseminen on todella tärkeää. Oi, kuinka hienot nuo vaaleanpunaiset sävyt. Vähän kuin vesivärillä maalaisi. Joo. Ja kurkumaa. Ei, paperi. Paperi? Joo. Sormella voi myös kokeilla maalata. Nyt täytyy käydä vaihtamassa vesi. Tämä ei... Ja vähän paperia lisää. Tulen kohta. Varovasti! Kutittaa! Kuka se oli? Sehän olen minä, punakaali. Olen aika ylpeä väristäni. Käytä sitä harkiten. Voisinhan sekoittaa sinut kahviin. Vain jos lupaat, että siitä tulee hieno. Kenelle puhutte? Ei kenellekään. Tähän voitaisiin lopettaa. Kiitos seurastanne. Toivottavasti saitte maalaamiseen vähän inspiraatiota. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Miriam, isäsi tuli. Hei Miriam, kaikki hyvin? Joo. Kiva. Oi, kuinka hienoa. Maistuu teelle. Tai teelle.